Uutta kameraa odotellessa. Toivottavasti nautitte eilisen videosta. Mä yritin tehdä vähän semmoista. Se on alkuun tämmöistä niin kuin uutta Jusun tuotantokautta. Ja loppupuolella se on enemmän semmoista vanhaa, oikeasti hauskaa Jusun tuotantokautta. Ja mun mielestä siitä tuli tosi hyvä. Mutta niin kuin me ollaan nähty, jos mä käytän 2 viikkoa Anttu Boy-videon ja teen sitä oikeasti vittu 2 viikkoa ja kirjoitan sitä, niin kukaan ei näe sitä. Kukaan ei katso sitä, ketään ei kiinnosta. Sitten mä paska postaan pari videota, missä mä luen mun YouTube-analytiksiä ja sitten kaikki on siellä kehumassa, kuin hyvä mä oon nykyään ja kuinka hyvä video se oli. Ei siinä, kiitos kaikille, me saatiin just niissä 80K täyteen. Me ollaan menossa kohti 100 000. Oikeesti. Olisiko ensi vuoden alkupuolella 100K täynnä? Kaikki pistää subin, kaikki käskee kaverien tilaa, niin me päästäis sinne. Se kamerakin vois olla ihan hyvä. Tänään me luetaan YouTube-kommentteja, koska tää on silleen semi-mielenkiintoista. Täällä on todennäköisesti jotain mielenkiintoista sanottavaa. Ja nämä linnut, mä oon ihan vammaisia. Mä oon istunut tässä varmaan mitä 3 tuntia. Ja ne ei ole sanonut yhtään mitään, mutta nyt kun mä puhun, nyt niillä on asia. Tällä millisekunnilla niillä on asia. Täällä on mun kommentit, tässä näin ne näkyy. Katsotaan, onko täällä jotain mielenkiintoista. Miksi light comment... light on kevyt. Tää oli aika surullista. Mauto ja Nova teki video, missä ne laskee, niin kuin määrittelee suomituvaa ja laittaa sen usein tierlisti. Ja ne laittoi mut alas, koska mä en uppaa usein. Mä uppaan joka päivä! Okei, se video oli varmaan kuvattu ennen kuin mä rupesin uppaa joka päivä. Mut silti mä uppaan joka päivä. Nova, mä tiedän missä sä asut. Me pullapataan Anttu Boyn kanssa sun ovelle. Ja viedään sun 100K-plägi. Se on nyt mun. Haista pas. Onpas hauska video, Jusu. En kuitenkaan linkkaa videoitani. Todistin, että olet väärässä. Et ole pelle, vaan koko sirkus. Ootko ikinä miettinyt, että tosta sun introstas, että siitä voi mennä ne mainokset? Mä olen miettinyt sitä just tällä millisekunnilla, kun sä ehdit ton kommentin. Ja mä en laita tähän videoon introa, ja me katsotaan lähteekö mainokset. Ja mä kerron pinna tuossa kommentissa, lähtikö multa mainokset. Very smart, very smart. Big brain, big brain. Pitäisikö haravoida? Ei, sinne tulee ihan justinsa lumet. Bruh. Minkä sportin sä oot ottanut, kun videoita tulee tyyliin joka päivä? Jos sä yrität 100K saada, niin kyllä se... Sä sen saat, kun sulla on muutenkin laatukontenttia. Very nice, very positive comment. Meidän pitäisi löytää nyt niitä negatiivisia kommentteja. Mut joo, 100K on tavoite. Ja sinne me ollaan menossa kovaa. Toivottavasti aika kovaa. Tällä hetkellä, jos tilaajia tulisi samaa rataa kuin nyt, menisi vaan 10 viikkoa. Tyyliin 10 viikkoa. Jotain semmoista. Paina sitä vitun supia. Olavi esittää tyhmää ja syö sitä hihnaa, koska se on niin viisas, että haluaa karata, jotta se voi toteuttaa sen maailmanvaltaussuunnitelma. Olavista ei oikeasti tiedä. Musta tuntuu, että se vaan esittää tyhmää. Koska se on välillä niin fiksu, niin hieno koira, mutta sitten se on vaan vitun patalaiska ja tyhmä välillä. Niin ei se vaan voi olla. Olavi! Ootko sä, Olavi, toteuttamassa maailmanvaltaussuunnitelmaa ja esität tyhmää? Sä esität tyhmää. Että mä en tajuais, että sä yrität oikeesti vallata maailman. Sä tulit Hollannista Suomeen valtaamaan maailman, niinkö? Ootko sä hollantilainen vakoja? Ehkä tolle puhelimella löytyisi joku parempi ratkaisu, mutta mä en tiedä. Saat luvan tehdä Alisan kanssa lisää videoita, kun se Guenda oli sen verran hupaisa. Mä voin yrittää, mutta tosta Guendaasta meni mainokset. Ja mua vituttaa, koska se sai tosi hyvin näyttökertoja. Ja sitten... No, mutta se on sama tarina jokaisen mun videon kanssa. Mutta nyt siinä on mainokset, että jos sä voisit käydä katsomassa sen uudestaan. Lifehack, kannattaa hieroa koiran talotushihnaan sitruunaa, niin loppuu se purasko. Mä voisin kokeilla tätä. Tee valvomisvideoita, koska ne on hyviä. Mutta miksi mun valvomisvideo sai vaan joku 20 000 näyttökertaa? Valvontavideo, 33K. Se on aika vähän, se on aika vähän. Mikä sun editori on? Aika moni on kysynyt mun edittiä. Mä käytän Vegas Pro 16. Mä tiedän, että se ei ole paras. Se ei ole millään tasolla optimaalinen editointiohjelma. Mutta mä opettelin sen joskus Jonnena. Ja nyt mä en halua opetella pois siitä enää, koska mä saan käyttää sitä tosi hyvin. Ja sit mun pitäisi opetella joku uusi editointiohjelma ja mä en millään jaksaisi, vaikka mun varmaan oikeasti pitäisi. Jusu hemmottelee meitä, kun uppaa joka päivä. Jouluksi 100K. Se olisi tosi eeppistä. Saisi 18V synttereiksi 100K, mutta mä tiedän, että mä en tuu saamaan 20 000 kuukaudessa.
Onko Olavi lammas? Mä oon harkinnut tätä, koska Olavihan on Hollannista alun perin. Niin ehkä ne myi meille lampaan villakoiran sijasta, koska se selittäisi monta asiaa. Olavi vaan safkaa ruohoa. Se vaan syö ruohoa ja se näyttää aika paljon lampaalta oikeesti. Niin se on vaan joku tosi outo lammas. Se on vammanen lammas. Onko Olavilla noi kuminauhan tapaset jutut sen otsatukassa, ettei ne peittäisi sen silmiä? Siis joo, se idea on se, että kun villakoiria viedään näyttelyihin, tai ylipäätänsä, niin sitä hiuksia ei leikata, vaan niistä tehdään semmosia vitun outoja niin kuin rakennuksia sen pää. Mä voin näyttää. Mut kuitenkin niillä on aina tämmösiä päässä, ja ne hiukset jätetään tommoseksi pitkäksi. Mä en tiedä, miksi se on juttu, mutta niin se vaan yksinkertaisesti tehdään, että niillä on päässä pompuloita. Tällä on jotain korvissakin, mitä hemmettiä. Niin Olavilla on ihan samanlaiset. Sitä olisi kai äiti on viemässä sitä jossain vaiheessa näyttelyihin, niin sen takia sillä on hiuksessa pompuloita. Pak Jooks maksaa litra Alidsan kusta. Mä kysyin tätä Alisalta. Litra on aika paljon, joten se maksaa aika paljon. Miks et aja sun YouTube-raha Lamborghinilla? Se vaatii aika monta videoa, että mulla on varaa ostaa Lamborghini. Jos mä teen keskiverto 100 euroa per video, jos me haetaan Luxury Automobile, se on lähin Lamborghini-kauppa tästä. Se on Lempäälässä. Katsotaan, mikä on niiden halvin Lamborghini. Siinä on halvin Lamborghini. 124 000 euroa. Eli toi nyt ihan päin vittua. 124 000 euroa. Tietysti tämmösen sais varmaan jollain 70 000 nettiautosta. Mä en oo ihan varma. Mut me jaetaan se sillä 100 eurolla video. Mun pitäisi tehdä 1240 videoa, joista yhdestäkään ei saa mennä mainokset. Ja se on pelkästään sen auton ostaminen. Sit mun pitäisi vielä pystyä maksamaan sen bensat ja huollot. Jossain videossa, kun vaihdettiin Lamboon jarrupalat, niin se oli joku vitun 2 000. Chromiin se oli 20. Ja sitä paitsi mä ottaisin paljon mieluummin vittu McLaren. Mä halusin McLaren P1. Mutta kyllä tämmönen 720S tai 600 LT olisi aika siisti. Nää McLarenit on siisteimpiä autoja mitä on. Mutta unelmointi on aika turhaa, koska tää hintalappu näyttää tältä. Et ainoastaan jollain vitun Ronnie Backillä olisi varaa ostaa tämmönen auto. Lisäksi ne on aika helvetin turhia Suomen teillä. Meidänkin villakoira puree joka ikinen kerta sitä hihnaa. Ei jumma. Onks tää joku villakoirien yhteinen juoni? Ne kaikki karkaa ja ottaa Suomen haltuunsa. Suomen aktiivisin kanava. Mitä vittua selität? Joku uppaa salee 2 videopäivässä. Joku Pakba. Vuorokauden sisällä upannut 3 videota. Ei päästä lähellekään Pakbaa. Derbyfoorumilla ihmeteltiin, miksi sun korvat on noin isot. Ja aivan perseestä, koska näille ei oikeesti edes kuule hyvin. Mä luulen, että se vika on niinku pään sisällä. Eikä näissä korvissa. Mutta näille ei vittu kuule mitään. Ja sit kun pihalla on, ei tarvi olla edes pakkasta paljon, vähän tuulee. Niin nää jäätyy aivan välittömästi ja näihin rupee sattumaan ihan vitusti, koska näihin ei kierrä veri. Vittu Jusu ihan tossun alla. Vihanen emoji. Sori. Chromi on ihan hyvä mopo. Joo, se on se meemi. Se on se meemi. Mut valitettavasti aika moni ihminen on oikeesti luullut epäironisesti, että Chromi on mopo, koska tää on niinku meemi. Vaikka se on A1 moottoripyörä. Jusu on sakkolihaa. Tästä oli monta kommenttia, että Alisa on 18, Jusu on alaikäinen, that is illegal. Suomessa suojaikäraja toimii niin kauniisti, että kuka vaan yli 16-vuotias voi panna ihan ketä vaan se haluaa. Ja sitten, jos se ikäero ei ole suuri, niin se on laillista myös sen alla ja yläpuolella, silleen niin kuin sen 16 ylös alas. Ja mä sanoisin, että 2 kuukautta ei ole järkyttävän suuri ikäero. On muuten totta, että naiset kiihottuu datanomeista. Kokemusta on. Tää on hyvin totta. Muistakaa lapset, jos meette datanomialalle, niin pillua tulee vaan ovista ja ikkunoista. Yksinkertaisesti naiset ei pysty vastustamaan miestä, joka osaa laittaa ne HDMI-kaapelit kiinni siihen tietokoneeseen niiden puolesta. Terve, mä oon datanomi. Se fakta on se, että naisilla on aina ongelmia teknologisten laitteiden kanssa. Joko se on sun äitis, joka hukkaa TV-kanavat joka päivä, eikä osaa laittaa niitä takaisin,
Tai sitten se on Alisa, joka ei osaa avata task manageria ja se tarvii sun apua. Sen takia ne tykkää datanumeista niin paljon. Toinen on autoinsinööri, koska sit sä voit kertoa niille, miten pitkät valot laitetaan Ford Fiestasta päälle. Voihan nyt saatana, kun on niin vaikea sanoa hyviä puolia kumppanistaan. 5 minuuttia harkitsee, että mitä sanoisi ja päätyy vastaamaan, oot kiva. Niin kuin miten helvetin vaikeata on sanoa kumppanille kivoja asioita, kun kuitenkin ollaan yhdessä. Alisa on vastannut, se on ihan kiva. Mut tiedätkö, ton videon piti olla silleen, siin piti olla semmonen komedinen leveli. Niin jos mä vaan menen sanomaan, että mä tykkään, kun Alisa näyttää kananmunalta, mutta silleen söpöllä tavalla. Okei, se olisi ollut kyllä aika hauskaa. Mitä datanomi tekee? Koodaa pelejä ja sovelluksia? Ei. Ei. Datanomit ei osaa tehdä yhtään mitään, jonka takia ne on työttömiä. Niille opetetaan joku, että miten tietokone käynnistetään. Video yli 10 min. Alisan tuntipalkka goes off the roof. Siitä videosta meni mainokset. Ei Alisa senttiäkään. Vittu, kun Ross on toi viiva, niin se näyttää, kun olisitte eri taloissa. Nokassa on viiva. Se näyttää, että pituus puhelua ja mun naama ei oo viivaa tai saa turpaan. Samaa mieltä. Suhde ei tuu kestään kauan, kun Alisa ei keksinyt Jususta mitään oikein hyviä puolia, ja se perusteli vaan, miksi se on kiva. Mut eiks ne oo hyviä puolia, kun se perusteli, että miksi mä oon kiva? Mä oon kiva. Oikeesti Alisa tykkää musta vaan, koska mä oon datanomi, mut se ei voi sanoa sitä ääneen, koska se olisi kringe. Miten menee Victor, se tanssi? Taputtaa. Silleen niinku... Siinä oli varmaan paskin default-tänsä ikinä.